Oh fuck! Puhelinkastu, no. Tästä päästiin tänään, nyt on kaikki vaatteet aivan läpimärä. Hyvin lähti tämäkin. Niin nyt tänään ollaan vankilapäivällä, niin kierrellä ja kaarella täällä vähän mehtätöitä ja yritetään etsiä jotakin siistejä paikkoja ja tehdään kaikkea hauskaa ja lätätään. Eiköhän mennä. Get it behind the beams, looking off of my balcony. Got a bit of the alchemy, got a beat in my alchemy. Might as touch, make it golden. Passion got me going, drive like it was stolen. Vision, make it out for me to live in the moment. But I see the sun setting while the waves crash down. Got me living, boy, second right here, right now. Then the stars come out and the city shakes up. Then the light's so bright, feel like we just woke up. And the drinks start flowing and the crew's all here. Future feeling brighter than the streets round here. Cruising through the same roads where my idols live. I remember dreaming of a life like this. House in the hills with a weak type list. This what happens when you give money to grown up kids. Ja BV ei toimi. Miten se nyt niin? Tosiaan vielä sanon taas, että ollaan taas etsimässä jotakin uutta, ettei mitään ajo missä me mennään, mutta eikä sillä oo niin väliä. Baby, I go to work. Don't do it for the money, but that's one of the perks.